Joo, kyllä aika pitkälle meni, että ratkaisu tehtiin. Kerro välissä, minkälainen kisa tänään oli. Ainakin alku oli, olosuhde oli aika kamala, kun uinti alkoi. Joo, koko aamupäivä sateli vettä ja vähän oli nihkeä. Kylmä sinne ennen starttia, märkää ja kylmää. Ja... uinti meni ihan hyvin. Toisena tuli rantaa ja pyörällä sitten Dabisagini vikalla kympillä. Ja sitten juostiin sinne 17-18 kilsa saakka yhdessä. Sitten nykäsi ihan selkeästi ja Dabi jäi. Olitko yllättynyt, että Dabi Thomas, 10-kertainen Suomen mestari, niin jäi tässä lopussa? No en ollut. Että kisa lyhyempiä matkoja päämatkana, niin oli vähän semmoinen olettua nopeampi vikoilla kisalla, niin oli ihan luottavainen. No mitäs nyt jatkossa sitten, minkälainen sulla on kilpailukalenteri tästä eteenpäin? Mä lyhkäsin olympiamatkan kisoja, Euroopan kuppeja ja maailmankuppikisoja, niin niitä sittenkin syksyllä vielä.